Terve. Nytten sitä Andre leikkii uutta leikkiä. Ja sen nimi on lyödä itteensä päähän kossupullolla. Let's try it out. Ensiksi on kossu. 60%. 1 litra. Au, perkele! Saatana! Au, muna! Ah! Tämä sattuu omituisen paljon. Lapset, ja koittakaa tätä kotona. Seuraavaksi on Scottish Real Scotch Whisky. 70 millilitraa, 40%. Au! Ah! Saatana! Ai! Muna! Ah! Ai! Paska! Ah! Kyllä tämäkin sattuu aika paljon, mutta ei tässä mitään. Se ei ollut sitä jälkikipua, niin kuin kossupullossa tulee. Kossupullosta tulee tää, että se oikein jatkuu tää kipu tässä päässä. Että se on oikein, tuntuu enemmän. Ja meillä on viimeiseksi tämä Sandy Mac Finest Blended Scotch Whisky. 20 sentilitraa. Ja koitetaan, tää on kyllä vitu hyvää, mutta koitetaan hei. Au! Ai! Kyllä lapset tämäkin sattuu, mutta ei se samalla tavalla kuin kossu. Kato niinku, tää on niin pieni ja tää on niinku vähän eri muotoinen. Tää sattuu just silloin lyönnin aikana, mutta ei jälkeenpäin. Että jos te oikeesti haluatte kipua, niin Koskenkorva vodka 60%, 1 litra. Se on ainut oikea teille. Kiitoksia sitä Andreelta.